kun se pitää ohjaa kahden helvetti, sitten muuten menee semmoiseen paikkaan. Voi. Pitää saada tänne päävirran puolelle. Hyvä. Vähän kahlaamista ja sieltä kivien välistä. Hienoa. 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 No niin, nyt se on turvassa, se ei enää mene tonne. Yrittää. Hienoa. Joo, huita se itse rantaa. No kato, kulma alkaa tulee niin isoksi. Sitten menee heittelemään saakana, kun on semmonen perho. Ei, kun se tuli kahtomaan. Täällä on vielä yksi porras alas. Tiltiltä näyttää. Parin kilon. Tämä on kokoinen kuin se. Vittu, että on syvällä, ei mitään mahdollisuutta kalalla. Joo. Sillä lailla. Saako tapahtua? Vähän tommonen joku Vähän alta kiloa. 2 kiloa. Puolitoista. 1,6, 1,8. Joo. Oho. Ai. Kyllä on kuule. Nappasko luotto, Petri? Häh? Nappasko siihen samaan perään? Samaa perään. Tuossa pari kuvaa tähän videon aivan täinen kala. Naama tänne. Mahtavaa. Mistä näkee täisen kalan?